kysyä Sofialle, että pääsisikö se meidän. Moi. Moi. Pääsetkö sä meille tänään? Joo, tuun mutkittaa hetki. Okei, moikka. Moikka. Milloinkohan se tulee? En mä jaksa odottaa. Nyt se tulee. Moi! Moi. Tuu peremmälle. Oi, no tuu sisälle, että se tunne ei sit jatku enää. Onko sulla nälkä? No, on mulla vähän. Haluatko sä jogurttia? Voin mä ottaa. Mä käyn laittaa valmiiksi. Jep. Näin, tässähän. Hyvä, että sä pääsit. Nimittäin mulla on ollut niin tylsää. Sama. Mennäänkö autiotaloon? Joo. Vähän tästä tulee hauskaa. Mitä? Ota hetki, mä katson, että onko se vielä lukossa. Ajattelin, me oltais jätetty huolimattomuudessa ja joku juoppo olisi varmasti tullut tänne. Hyvä, nyt savu tossa. Mennään täältä. Tästä tulee niin upeata. Niin tuleekin. Koitetaanko sit, onko se ovi auki? Koska viime kerralla kun mä koitin, se ei ollut. Mut nyt me voidaan, nyt se on varmasti auki. Oikeasti tästä tulee niin upeata. Se ei niin vanha talo. Niin. Kuvitteleko me päästään sinne sisään? Siellä on yläkerta. Niin on. Mitä kuin upeata se on. En koskaan nähnyt sen sisällä. En mäkään oo. Mä oon nähnyt sen vaan ulkoa. Muista koko kesältä pienenä oltiin menossa sinne. Se oli hyvä. Täällä onkin käynyt jo. Kiinni. Tähän meni koko tää aika. Otas tutut tehdä paremmin. Jotain toista paremmin. Tämä kastetaan vielä!